Elämäni piiriin kuuluu tämmönen niin sanottu maahanmuuttaja. Hän osaa tosi hyvin suomea, mutta hänellä on sellainen ongelma, että kaikki sanonnat eivät ole hänelle aivan tuttuja. Ja hän kysyy niitä hyvin usein minulta, koska minulla on laaja sanavarasto ja laaja yleissivistys, ja minulta saa aina vastauksen, joka on joko oikein tai hauskahko. Ei nyt mikään huumorin riemuvoitto, mutta hauskahko. Ja häntä kiinnosti sitten, että mistä johtuu tämä sanonta lähtee kuin kuppa töölöstä. Hän oli kuullut tämän sanonnan ensimmäistä kertaa. Tämä on tietysti kaikille suomalaisille klassikko sanonta. Tässähän on taustalla ihan mielenkiintoinen ajatus, sillä Töölöhän on hienostoaluetta, ja hienostoaluetta yleensä ei mielellään yhdistä kuppaan. Ja syynä tavallaan onkin ollut se, että aikanaan 1905 tuonne Kumtähden kartanoon perustettiin semmoinen kuppaparantola. Ja näin siellä sitten Töölöstä tuli kupaton. Ja toiset tietysti sanovat, että tämä lähti kun kuppa Töölöstä koskisi kuppapotilaita, jotka siirtyivät Kumpulaan, kun se parantola siirrettiin sinne. Eli tässä on tällaiset kaksi teoriaa, että joko se on ihan se, että se parannetaan se sairaus, tai sitten ne kuppapotilaat siirtyvät toiseen paikkaan. Molemmat ihan hyviä selityksiä, mahdollisia taustahistorioita tai muita vastaavia. Mutta tämä minun maahanmuuttajaystäväni sanoi, että tämä oli hänelle aika erikoinen tulkinta, koska hän oli ajatellut sitä, että se lähtee niin kuin leviämään sieltä Töölöstä. Ja syynä on varmasti se, että hänelle ei tämä Töölön historia ollut tuttua, mutta toisaalta hän on saattanut tuntea töölöläisiä sitäkin paremmin.